No niin, reissussa tuli käytyä ja oli ahtaita paikkoja. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. Mutta mennäänpä kattoo videota. Kellohan on 6:15 ja 2,5 tuntia ajellaan nosturilla taas. Reissuhommia, 4 päivän homma. Ainakin näin alustavasti. Joo, semmoista se on välillä, että reissussa käy. Se on ihan hyvä, niin saa vähän rauhoittua ja tämmöstä. 2 tuntia ajoa. Piti vielä usitankki täyttää, tämä vie aika paljon tuossa matka-ajossa. No niin, perillä ollaan. Täällähän onkin joku nosto. 2 nostoa. Jaa. 3 nostoa. Tässä olisi 1 nosto. Ja sitten siirretään koneetta. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of Tässä kun otetaan tästä niin jalkojen vierestä ihan 82 astetta on. Nyt mulla on kaikki 92, niin se justiinsa saa siitä. Että ei liian lähelle kärsi ajaa mitään, jos on pitkä puoli. now that I've been put through hell. I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ja vettä alkoi sataamaan. And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want. No niin, nyt on kaiteetkin paikalla ja äijät lähti syömään, niin lähdettiin ottaa pikku tirsit. Tämä on sitä nosturihommaa. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. No, I'm not giving in. I will make it to. Tuli vissiin niin huono ilma, että lopetin. Aivan hirviä tuuli. Ei oo mittari paikalla, mutta mä voisin sanoa, että on joku 10-12 metriä. Ja hirviä vesi sai, niin ei nyt aio jatkaa. On tämä ihan hirviä tää sää. Ei näy tuolta puita. Tuulee aivan helvetti. Eihän ne mitään. Laitetaan konepaketti ja lähdetään hotelliin. Hotellia kohti ja taas on hotellihuone tuolta Uustellista, niin saa aamupalat ja kaikki. Taitaa olla vielä sama huonekin kuin viimeksi.
Täällä taas. Ei ne mitään. Tää on kyllä hyvä tää avainperä. Painaa tonni. Ei ne hukkaa. Ost-est. Tuo S-kaupassa piti käydä. Sieltä ei saanut minkäänlaista lämmintä ruokaa niin ostettua, niin piti sitten käydä tuossa, onko se Marie Grillin. No, sieltä ostin jätti hampurilainen. En mä tiedä, ei tämä kyllä kovin jätiltä tunnu, mutta... Ja laittoin lisäksi ananaksen, siinä on 2 pihviä ja... Sitten oli... makkara ja... Sitten ananas pitää olla makkara. No, kumminkin... Limukkaa. Sitten osti... pommikseja. Nämä on niitä... Nämä on parhaita karkkeja. Pari pussia. Panterin miksi. No tuota ei lasketa tuohon tupakkiin. Sitten evääksi. Kaakaovadelma. Vahkaohukana. Oli pakko ostako. En tiedä mille maistuu. Maistuuko muoville. Sitten meetwursti maksipatonki. Ja jauhelihapizza. Niin ja ostin mä vielä näitä cashew-pähkinöitä. Sinnepä se päivärahaa menikin tältä päivää. Yli 50 € yhteensä, mutta no tupakit teki aika paljon. Pakkohan se yrittää syökin. Voitapa vetää naamatua. Joo, ei tämä kyllä niin iso ole, mitä vois ajatella maksipurkerista, mutta on siinä painoa. Ensi puraasu. On täällä ainakin kurkkusalaatti. No joo, on hyvä. 10,5 maksoi tämä. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. No niin, työmaaleja. Katahan kaikki puomit ulos, että siirsin 2 metriä eilisestä vähän niinku kauemmas tätä konetta, että jos pääsis tuonne päälle. Yltäs sillä paremmin. Riitä, kaikki sataasi. Siirretäänpä kone tonne toiselle puolelle. Tää ajaa tonne ahtaaseen väliin ja mä en oikein mahu siellä pyörimään, niin jaa, katsotaanpa mitä Varjopase sanoo, kun etujalat on puolella ja no, eiköhän me tästä saa. En tiedä mahtuuko pyörähtää. Varjopaseen päälle, että se tunnistaa, että taaksepäin nostetaan. Täällä kyllä paljon on tilaa kääntää tuon. You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway. Siirrettiin taas koneen. Oli väärät kaiteet tuonne sisään puolelle, niin tehdään nyt tästä tuo kävelysilta ja sitten ne portaat tuohon yhteen nurkkaan. But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Taisi olla varmaan viimeinen nosto tälle. No joo, hän rupesi sattaa niin paljon vettä. Saatiin menee yläosat sinne. Kello on 4:30. No, normipäivä siitä tuli. Joo. Eipä tässä pääse oikein tienaamaan. Tänään enemmän menee eväisiin rahaa. No, ei mitään, laita pahoitellista. Pitääpä käydä nyt tankkaan tuo, niin ei tarvi huomenna eikä ylihuomenna sitten. Pikkusen alle puoli tankkia, niin sitten pärjätään taas. Piti näpätä mukaan kotipizza tuosta. Vaikka kyllä en oo aikonut käydä, kun se on niin kallis verrattuna johonkin muuhun halvempaan lättyyn. Niin. Eikä ne edes taida enää käyttää suomalaista lihaa. Sinne se meni pizza. Ei se siinä turhaa vittuli. Eikä ei jäänyt mitään. On niin pieni tuo kotipizzan pizza, että voi herranjumala.